Tukalat. Pariisin ullakkoasunnot. Elokuu vuonna 2003. Ulkona on 40 astetta varjossa. Ja tätä painajaista jatkuu 12 päivää putkeen. Sairaalat ylikuormittuvat. Ruumiishuoneet eivät selviä virrasta. Ruumiita pinotaan vihanneskylmiöihin. Tuon viikon lopulla pelkästään Ranskassa lasketaan 15 000 kuollutta. Ja koko Euroopassa helle tappaa 70 000 ihmistä. Se on enemmän kuin mitä Tšernobyl vei. Ja enemmän kuin useimmat maanjäristykset viimeisen puolen vuosisadan aikana. Mutta pelottavinta on, ettei ollut mitään räjähdystä. Ei hirmumyrskyä eikä näkyviä tuhoja. Vain sokaiseva aurinko ja musta asfaltti jalkojen alla. Todellisuus on se, etteivät ihmiset kuolleet vain sään takia. Heidät tappoi kaupunki itse. Tavallinen musta asfalttimme on jättimäinen sieni, joka imee ahneesti itsensä 95% auringonvalosta, muuttaen sen tappavaksi lämpösäteilyksi. Ilmakerros 0,5 metrin korkeudella maasta, siellä, missä lapset kävelevät ja koirat juoksevat, kuumenee 50 asteeseen. Olemme rakentaneet kaupunkimme nopeuden ja tiiviyden ehdoilla, muuttaen ne jättimäisiksi lämpöloukuiksi, jotka toimivat öisin kuin hehkuvat uunit. Ja jos haluatte tietää, miksi nykyisestä metropolista on tullut tappava ase omia asukkaitaan vastaan, tukekaa elokuvaamme tykkäyksellä ja tilatkaa kanava. Teidän tykkäyksenne ovat ainoa polttoaine riippumattomille tutkimuksillemme. Ja tästä eteenpäin tarina muuttuu vielä pelottavammaksi. Pureudutaanpa tämän prosessin fysiikkaan. Asfaltti on mustaa. Se ei ole sattumaa eikä kunnianosoitus muotoilulle. Se on bitumia, raskasta öljypihkaa, joka sitoo tiukasti tien sepelin. Musta väri imee auringonsäteitä paremmin kuin mikään muu materiaali planeetalla. Tavallinen tienpäällyste ottaa vastaan 90–95% kaikesta siihen osuvasta auringonvalosta. Ruoho tai kostea maa samoissa olosuhteissa hengittävät. Ne haiduttavat vettä ja luovuttavat lämpöä takaisin avaruuteen. Asfaltti ei luovuta mitään, se kerää lämmön sisäänsä. Lopulta tienpinnan lämpötila aurinkoisena kesäpäivänä Euroopassa nousee helposti 70 asteeseen. Ja Lähi-idässä anturit rekisteröivät hulluja 85 asteen lukemia. Se on puoleksi jäähtyneen kiehuvan veden lämpötila. Se riittää aiheuttamaan syvän palovamman ihoon 30 sekunnissa. Mutta eihän ihminen kävele kaduilla paljain jaloin, joku sanoo. Ja tässä piilee se suurin, pelottava salaisuus, jota emme huomaa. Hehkuva musta tie toimii kuin lämpötykki, joka on suunnattu alhaalta ylöspäin. Se kuumentaa ilman suoraan yläpuolellaan. Ilmakerros 0,5 metrin korkeudella maasta, juuri siellä, missä vauvoja työnnetään vaunuissa ja lemmikit juoksevat, osoittautuu 15 astetta kuumemmaksi kuin virallinen sääennuste lupaa. Meteorologit puhuvat 36 asteesta, mutta lapsi vaunuissa hengittää polttavaa ilmaa, jonka lämpötila on lähes 50 astetta. Kehittymättömälle elimistölle se ei ole vain raskas päivä, se on kuoleman tuomio. Mutta todellinen painajainen alkaa yöllä. Tätä ilmiötä ilmastotutkijat kutsuvat lämpösaarekkeeksi. Nykyiset kaupunkikorttelit, tiivis rakentaminen, teräsbetoni, metallikatot ja lasi muodostavat täydellisen lämpöakun. Päivisin kaikki nämä materiaalit varastoivat aurinkoenergiaa. Ja öisin ne alkavat hitaasti luovuttaa sitä takaisin ilmakehään. Metsässä tai pellolla yö toisi kaivattua viilennystä.
Maa hengittäisi, haiduttaisi kosteutta ja puut loisivat viileän vedon. Kaupunki ei pysty siihen. Sen hehkuvat kiviseinät ja tiet jatkavat lämmön säteilyä yölläkin, kuin tiilet jäähtyvässä uunissa. Seuraavaan aamuun mennessä kaupunki ei ala lämmetä yön viileydestä, vaan jo valmiiksi hehkuvasta pohjasta. Päivä päivältä, viikko viikolta, lämpöä kertyneenä, ja lämpötilaero metropolin keskustan ja kaupungin ulkopuolisen metsän välillä nousee 12 asteeseen. Juuri tämä tappoi pariisilaisia öisin vuonna 2003, kun heidän kehonsa eivät fyysisesti pystyneet jäähtymään ja palautumaan unessa. On olemassa vaarallinen myytti, että lämpöhalvaus uhkaa vain hyvin iäkkäitä ja sairaita ihmisiä. Euroopan katastrofin tutkimukset osoittivat pelottavan asian. Suurin osa menehtyneistä oli suhteellisen terveitä ihmisiä. Heitä ei tappanut heikko sydän, vaan jatkuva lämpökuormitus, joka kesti monta päivää ilman sekunninkaan taukoa. Elimistö yksinkertaisesti kulutti kaikki voimavaransa hikoiluun, kunnes seurasi täydellinen nestehukka ja elinten pettäminen. Mutta voiko tätä vastaan taistella? Löytääksemme vastauksen, meidän on siirryttävä 9000 kilometriä itään ja 1000 vuotta ajassa taaksepäin. Keskiaikaisessa Iranissa rakentajat käyttivät nerokasta järjestelmää, jota kutsuttiin nimellä Badgear, eli tuulen sieppaaja. Korkeat kivitornit nappasivat pienimmänkin viileän ilman liikkeen korkeuksista ja ohjasivat sen alas asuinhuoneisiin. Tämän ilman reitillä oli maanalaisia altaita tai märkiä kankaita. Vesi, haihtuessaan, vei lämmön ilmasta, viilentäen tiloja 15 astetta ilman grammaakaan sähköä. Sama periaate toimii myös omassa kehossamme. Hiki, se ei ole ikävä vaiva, vaan täydellisin jäähdytysjärjestelmä, jonka evoluutio on luonut. Kosteus haihtuu iholta, ja tämä haihtuminen poistaa ylimääräistä lämpöä verestä. Mutta tämä mekanismi rikkoutuu täysin, kun ympäröivä ilma on liian kosteaa, tai kun elimistöstä yksinkertaisesti loppuu vesi. Juuri tämän biologisen periaatteen, kosteuden haihtumisen iholta, japanilaiset insinöörit päättivät siirtää kaupungin asfalttiin. Tokiosta oli 2000-luvun alkuun mennessä tullut planeetan suurin lämpösaareke. Valtava metropoli, jossa on 37 miljoonaa asukasta, ja jonka keskustasta puuttuvat lähes kokonaan avoimet joet ja puistot, tukehtui joka kesä. Lämpötila Tokion kaduilla oli 8 astetta korkeampi kuin esikaupungeissa. Japanilaiset insinöörit kehittivät yhdessä Taisei-rakennuskonsernin kanssa huokoisen, hengittävän tienpäällysteen. Ulkoisesti se on tavallista asfalttia. Mutta sen sisälle on luotu monimutkainen mikroskooppisten kapillaarien verkosto, joka kykenee imemään ja pidättämään vettä. Sateen tai yöllisen kastelun aikana tie toimii kuin jättimäinen sieni, ja päivällä, kun aurinko alkaa paahtaa armottomasti, huokosissa oleva vesi alkaa hitaasti haihtua ylöspäin, viilentäen tien pintaa täsmälleen samalla tavalla kuin hiki viilentää ihmisen ihoa. Mutta jo ensimmäisessä kokeessa insinöörit törmäsivät ongelmaan, jota he eivät olleet ennakoineet. Kuivina, todella kuumina viikkoina, kun sateita ei kuulunut kuukausiin, asfaltin huokosista loppui vesi nopeasti, ja tie lakkasi toimimasta juuri sillä hetkellä, kun kuumuus saavutti huippunsa. Japanilaisilta vei vielä muutaman vuoden tutkimustyötä ennen kuin he löysivät täydellisen tasapainon. He muuttivat huokosten kokoa, tehden niistä riittävän suuria, jotta ne imevät veden sekunneissa, ja riittävän pieniä, jotta ne pitävät veden sisällään kapillaaripaineen avulla.
2010-luvun puoliväliin mennessä tätä hikoilevaa asfalttia laskettiin Tokion vilkkaimmille alueille, Ginzaan ja Omotesandoon. Mittaukset osoittivat uskomattoman tuloksen. Uuden tien pinnan lämpötila oli 25 astetta alhaisempi kuin viereisen tavallisen mustan asfaltin. Mutta ongelma osoittautui paljon syvemmäksi kuin pelkäksi tienpäällysteen koostumukseksi. Kaupunkien lämpösaarekkeet lisäävät globaaliin lämpenemiseen vielä 4 astetta päälle 21. vuosisadan loppuun mennessä. Ja ihmiset joutuvat maksamaan tästä lämpenemisestä epätasa-arvoisesti. Nykyaikaisella kaupungilla ei ole luonnollista itsesäätelymekanismia. Metsällä on. Puut haiduttavat tonneittain vettä ja luovat pelastavaa varjoa. Joella on. Vesi imee lämpöä. Mutta kaupunki rakennettiin vain tiheyden, kestävyyden ja voiton tähden. Ja tänään lämmöstä on tullut sosiaalinen ase. Rikkaat alueet puistoineen, suihkulähteineen ja viherkattoineen jäähtyvät nopeammin. Samaan aikaan köyhät työläislaidat, betonihelvettien ja mustien teiden väliin puristettuina, muuttuvat todellisiksi pätsiksi. Tutkimukset Amerikan 25 suurimmassa kaupungissa osoittivat, että köyhät korttelit ovat säännöllisesti 7 astetta kuumempia kuin rikkaat. Lämpötilaero täsmää nykyään lähes täydellisesti tuloerojen kanssa. Juuri näin kävi Pariisissa vuonna 2003, jolloin suurin osa 15 000 kuolleesta oli yksinäisiä vanhuksia, jotka olivat loukussa vanhojen talojen ylimmissä kerroksissa halvoissa kivikortteleissa. He eivät yksinkertaisesti tienneet, että heidän ikkunoidensa alla hehkuva asfaltti säteili kuolemaa koko yön, antamatta heidän vetää yhtäkään viileää henkäystä. Olemme unohtaneet muinaisten rakentajien periaatteet. Keskiaikaisessa Samarkandissa ja Jerusalemissa kadut olivat kapeita, jotta aurinko ei koskaan yltäisi maahan asti, ja kadut päällystettiin vaalealla kalkkikivellä, joka heijasti valoa, estäen sitä muuttumasta lämmöksi. Me vaihdoimme tämän kokemuksen asfaltin nopeuteen ja halpuuteen, peittäen sillä miljoonia neliökilometriä planeettaamme 1 vuosisadan aikana. Se oli suuri liikenteen vallankumous, joka muuttui hiljaiseksi, näkymättömäksi ilmastokatastrofiksi jokaiselle kaupungille. Joka kerta, kun kävelet kesäisellä kadulla ja tunnet, kuinka maasta nouseva kuumuus polttaa kasvojasi, seisot tulikuumalla patterilla, jonka olemme itse rakentaneet. Jossain laboratorioissa insinöörit yrittävät tehdä asfaltista vaaleaa, saada sen hikoilemaan tai heijastamaan valoa. Mutta niin kauan kuin nämä teknologiat pysyvät harvojen herkkuna, tavallinen kaupunki kerää lämpöä itseensä, valmistautuen seuraavaan tappavaan kesään. Ajattelepa tätä. Jos voisit tänään muuttaa kotitalosi edessä olevan kadun, suostuisitko luopumaan kätevästä harmaasta asfaltista, sen viileyden tähden, jonka olemme menettäneet? Vastauksen tähän kysymykseen jokaisen on löydettävä itse. Joskus kovaäänisin ääni on hiljaisuus, jolla meidät pakotetaan vaikenemaan. Seuraavaan kertaan.